No niin, morjesta. Topias Ylikotila. Päivää, Miska Laurila. Tässä Nivalan lukio-opiskelijoita ja tullaan vähän tänne selittää, miten täällä hommat pyörii. Joten että tulukkaapahan vaan tänne peremmälle. Meidän lukiossa niin näiden pakollisten oppiaineiden lisäksi voi valita vielä näitä valinnaisia päälle. Niitä valinnaisia on mun mielestä biologiaa, fysiikkaa. Itse olen valinnut historia- ja yhteiskuntaopin, mutta myös on niitä erikoisempia valinnaisia. Lukio avaa ovet käytännössä joka paikkaan. Sieltä pääsee melkein minne vaan ja semmoista alaa, jonne lukiosta ei pääse, ei käytännössä edes ole Suomessa. Täältä kaverit ovat suunnitelleet jatkamaan opintojensa kauppakorkeaan, lääkikseen ja pelastusopistoon. Minä tulin lukioon, kun minulla oli pikkupoikana haave, että menen tuonne lääkikseen. Niin oli tämä lukion tulo aika hyvä ratkaisu. Ja sitten täällä oli ilmainen sali. Itse tuli vaan sen takia, että mä tarvihin lisää aikaa siihen, että mihin ammattiin mä sitten menen. Lukiossa on paljon vapaa-aikaa ja sitä voi viettää monessa eri paikassa. Muun muassa kuntosalilla tai täällä koulun sisällä. Täällä voi olla pingistä, biljardia, istuskella sohvilla. Tulkaa mukaan! Täällä vieressä huoneessa on piipoksia. Siellä voi välituntisin viettää aikaa ja jos opiskella haluaa, niin voi myös opiskella. No, se on harvinaista kuitenkin. Kyllä. Opiskelijat itse ideoivat Nivalan lukiossa paljon muille oppilaille. Meillä on tommosia syysolympialaisia ja sählöturnauksia, joissa luokat saa mennä toisiaan vastaan ja tuo niinku luokkia yhteen. Kaikista tärkein asia, että miksi tämä koulu tai lukio jaksaa käydä, niin on kaverit. Tässä aina juttu seuraa ja näin. Ja sitten onhan täällä niin rento meininki opettajien kanssa muutenkin on. Niin, opettajat on meille omalla tavallaan kavereita ja tosi läheisiä. Täällä on yhteishenki tosi hyvä. Se on täällä tämmöistä niin vapaa-ajan tai no meilläkin on tuo salivuoro torstai 4-6 jo varattu tuo salilukiolaisille. Ne on sitä vapaa-ajan toimintaakin jonkun verran. Nivalan lukiossa toimii myös opiskelijakunta, joka järkkää muun muassa kioskin ja paljon eri teemapäiviä. Lukion niin kioski, sitä pyörittää kakkoset oppilaskuntaa. Täällä on tosiaan tarjolla kaikenlaisia makeisia. Jääkaapista löytyy kylmiä juomia ja mitä milloinkin hallitus tänne ostaa. Iso osa lukioarkea monille on varmasti harrasteakatemia, jossa voi harrastaa monia eri lajeja jo koulupäivän alussa, muun muassa uintia, josta Kaapo tietää enemmän. About sen 8 aikaa pitäisi olla altaalla, sitten siinä reenattaa 8:15, sitten pitäisi lähteä kouluun. Ja aika lailla sama kaava toistuu kaikissa muissakin lajeissa. Mukana on myös musiikkia, teatteria ja kuvaamataitoa. Moi, mä oon Sini ja mä oon ensimmäisen vuoden opiskelija täällä Nivalan lukiossa ja mä oon harrasteakatemiassa. Mun lajina on jalkapallo. Meillä on torstaisin ja tiistai-aamuisin treenit ja joka torstai-aamu on oman lajin treenit. Tiistaisin on sitten kaikkien urheilijoiden yhteiset treenit, missä voi olla jotakin, vaikka kuntosalia tai muuta sellaista. Ja olen kyllä tykännyt ainakin itse olla siellä akatemiassa, että mun mielestä on tosi hyvä, että saadaan harrastaa tälleen koulun yhteydessä.